What's up kaikille ja tervetuloa kattoo YY Reagoi-kanavaa tänäkin lauantaina. Kiva nähdä teitä täällä mestoilla ja tänään me katsotaan pahimpia foodisfeilejä. Elikkä niitä tilanteita, missä jollain tulee aivopieru tai ei vaan muista, miten tätä peliä pelataan ja sitten tapahtuu tiettyjä juttuja, jotka on helkutin noloja. Eli tätä voisi sanoa pahimpia foodisfeilejä tai nolompia foodisfeilejä tää video. Eli tästä tulee vaikeeta ja vähän hauskaa myös katsottavaa, totta kai. Muista ihmeessä tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta, eli nyt keskitytään tykkäämiseen. Käy klikkaa tykkää nappia ja laitetaan tää video levi koko YouTuben läpi. Ja muista myös kertoa kommenteissa, mihin reagoidaan seuraavaksi. Elikkä joo, siellä vaan sä ehdotat, meitsi vastaa keskiviikkona tekemällä videoita just teidän pyytämistä videoista. Noniin, alright, lähdetään kattoo näitä pahimpia feilejä jalkapallossa. I'm ready, ootteko te valmiit? Let's go! Okei, tästä jäbä muurista juoksee tonne maaliviivalle. Niin kun se... Niin se... Suoraan sinne, mistä se lähti. Sinne jäi tollain reikä. Joo. Niin just, näistä tulee koko ajan nolompia näistä videoista. Okei, toi eka oli se... What? Toi kellas, että se on pihapeleillä ja siellä takana on meri tai jotain, tiiätsä. Ei tosta anneta korttia mun mielestä. Embarrassment level 5. Joo. Kyllä tää oli vähän nolo. Mut mulla tuli tosta mieleen se, että ihan kun pihapeleillä, tiiätsä, siellä takana on metikkö tai järvi tai joku ja sit pelataan, niin sit tulee se refleksi. Ei, mä vaan pysäytin pallon, että kyllä se on meidän heitto. Kyllä tietää mistä mä puhun. Yes, jatketaan. Miksi sä jäit sinne, bro? Voi. Redemption. Okei, no niin. Krisse. Hyi, mikä tegu. No joo, okei. Vetokusi, mut siis toi tegu oli niin hieno. Et ei tossa ollut niin paljon embarrassment, tiiätsä. Ehkä vähän. Kai toi on Lamine Yamal. Ai, aatelkaa. Vitsi tää on kiva, tää on aika uusi video. Ai, Lamine Yamal. Antamassa Ramosille muistutuksen, kuka se on. Ramos on niin läppä. Uff. Come on, Veska. Toi ei voi käydä. Joo, mä ymmärrän, että sua ärsyttää, mutta toi ei voi käydä, bro. Ai. Ei, miksi se repi? Toi on yksi Harry Maguire oudoimmista videoista. Mä en taju, se puskee huonosti, repii sen pakin alas. Mut shoutout Harry Maguire, sen viime matsi Champpareissa oli todella hyvä peli. Shoutout. Pitää antaa näille ylidissatuille respektiä. Okei, toi sanotaan, että se miettii tota... Ai, toi pitää kyllä laittaa. Kaveri veti ohi. No niin, Anthony. Ei. Menee omat nilkat, Sane. Mä tiesin. Mä arvasin. Liukastu. Se oli vähän liikaa, sanottaisko näin. Ei herra jestas. No, Ibra vastaan ei pidä leikkiä. No niin, seuraava. Pilkku. Mitä tässä voi käydä? Menee vielä! Ai. Kumpa se ois mennyt? Ei hitto, se liukastuu. Muistakaa kertoa kommenteista videon jälkeen tai aikana, että mikä teidän mielestä on noloin näistä, mitä te olette nähnyt. Koska tähän mennessä kyllä tässä on pahoin. Kyllä tässä on sellaisia juttuja, mitä ei ikin toivoisi, että käy itselleen, mutta myös sellaisia, en mä tiedä. Se Krissen vaikka, tää jäbä heitti just Ronaldinhot jonkun pögistä. Niin joo, kyllä se finish on vähän nolo ja ärsyttävä, mutta silleen ei toi hirveen nolo tilanne.
Ai helskatti to. Ai jumal. Oi pallosta. Marcelokin repee vaan ja sit tsemppaa. Joo, toi on... Kyllä toi ihan ymmärrettävä reaktio. Kyllä toi ihan ymmärrettävä reaktio. Mun mielestä. Okei. Okay. Mitä? Oliks muka? Harry Kane maaliin, läppä. Ehkä se oli punainen kortti, mä en nähnyt. Musta tuntuu, että se hyppäs palloa eka, mutta ei se ole. Mikä nyt nolottaa? Ai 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 ai. Se ei oo maalivahti, mut veikkaan, että se itekin sais ton 9 kertaa 10 sais ton torjuttua. Ai ai ai. Ai hitto, no niin. Ehkä ei Harry Kanea maaliin missään joukkueessa, missään tilanteessa. Enää tulevaisuudessa, mutta ei se oo sen duunikaan. Ei! Ei saanut tasapainoa takas. Mun mielestä toi ei ollut noloa. Se heitti hyvän tegun, mutta ei vaan saanut itseään kiinni enää. Toi oli fysiikka silleen. Fysiikan lait tuli vastaan. Ai ai, ai ai Lukaku! Väistä! Ai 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 ai. Lukakulla on ollut kyllä vaikeuksia näiden maalien kanssa uransa aikana monta kertaa. Jengiläiset vaan kaatuu. Damn bro. Damn bro. No niin. Ei, nääkin mä oon nähnyt. Tolppaa ihan täbö. Se pusku on pahempi, jos tää oli se peli. Joo, tää se on. Ei herra jestas. Come on Lukaku. Mä muistan vielä Lukaku tuli, se olisi 3, mun ikäinen, niin mä muistan kun se tuli siinille ja mä isaltin se ai, tää kongolais-belgialainen tyyppi tulee tuhoo. Ja kyllä siitä tuli aika kova. Mut se ei ihan päässyt ikinä sinne yhdelle levelille enää. What? Miksi sä puhut siitä slipistä? Ei. Se kirjaimellisesti slippas. Ai. Toi oli aidon kivun ilme. Ai, se sanoi taas vielä, että toi voi käydä kelle vaan. Se on se kivuliain. Oi. Pögist meni. Damn. Kaveri. Gotta put that, tosta pitää vaan tehdä. Jommasta kummasta pitää tehdä. Ai Omari, tosi hieno. Tosi hieno Omari. Henkke Larssonit. Tietää mitkä on Henkke Larssonit. Oliko se toinen Omari samassa pelissä? Herra Jesson. Sitten samassa pelissä saa mahdollisuuden korvaa. Ei oo sen päivä. Ei oo sen päivä vaan. Kivulias. Ai. Siinä pitää vähän venytellä lisää. Ei ihan jalka noussut. Ai toka! Vitsi, jengillä on huonoja päiviä. 2 Omari yhdessä. 3 hattutemppu. Omari hattutemppu on next level jo. Brää, onks tälle maksettu tai jotain? Brää. Joo, ymmärrän, että itkettää. Ei silleen, kaikesta pääsee yli ja kaikkea, mutta toi oli weird.
Ok, kiitos kaikille, että katsoitte tämän päivän videon. Metsi lähtee tästä leffaan mun siskon kanssa, sikachilli. Muistakaa pitää hyvää aikaa teidän perheiden kanssa, teidän ystävien kanssa, kaikkien kenestä te välitätte. Tää community on all love, peace and love, joten joinaa meihin tilaamalla kanava. Tykkää tästä videosta ja kerro kommenteissa, mihin reagoidaan seuraavaksi. Meitsi on Jannik, tää on YY Reagoi. Kiitti, että katsoit. Nähdään seuraavassa videossa. Yes, moro!